gentlemen. Later. Jaa. Ihis juo suoraan mun fragii, vittu. Haistakaa paska. Mä en ainakaan pelaa. Mennään Rainbow Sixiäkään. Tommi länsi. Terveisin pelaa. Miks mun pyssy on muuten oikealla puolella? Epäreilu. Sen takia, koska tässä ei oo seilalla niitä right handia vielä. Tässä betassa, niin joutui itekin pelaa oikein kätisillä. Tosi homoa. Niin on. Mut hei, sä voit kerrankin niinku pitää oikein kädessä. Ei, fuck off! Ai vittu oli vai. Ostan sulle kuteja, et voin ampua ne ite. Tulee muuten rampille jo. Joo, rampille. Mitä vittu? Jaa, ne bishops. Se oli fax. Hätty. Oletteko maalat? Kyllä yrittää. Fuck. Mulla on 2 minuutusta. Mullakin. I have crippling depression. Yes. Ai vittu tää skini näyttää ihanalta täs. Midi 2, mua sattuu oikeesti pahasti. Luckily you don't have a crippling disability. Hmm? I would like for you to know that you're an actual piece of human shit. Se A-kamoi. Apu ja depo, niinku aina. Ei oo. Taas! Ei taas! Ei mitä... Vittu vau, wow, 3 kertaa. Kolmas tähän peliin. Noo. Taas vähin. Hei, lopu kunit! Suttu tekee töitä. Midis. Totta kai toi tietää. Älä mappu sitä yhdessä kohtaa. Ai vittu! Helli. Mut ei meillä oo mitään hätää. Vittu! Tulee Tero spawnista. Voi vittu, sä olet lehmä! Sori, se oli vittu muu. Jesara. Häh? Miten mä osuin? Häh? Mä en tiedä, Roni. Mä en todellakaan tiedä. Jos me kaikki paikalla. Roni. Roni. Joo, paikka. Paikka. Mä paikka Ari, olen. Paikka. Ei mun pitänyt sanoa paikka. Itse has mäyrä dogettu. Hävittiin 3 roundia putkeen. What the fuck was that? What the fuck was that? Ota brenni! Brenni pois, brenni pois. Alla! Et vitussa tapa noin! Jaksaa! No vittu, oma ei näköjään kattonut sen. Oi vittu! Viis poltti! Ukko poltti itsensä Heavenistä. Silti poltti Heveni. Anna mennä. Älä mene siihen! Älä mene siihen! Ja sitten sä lähet karkoon.
Mä arvasin, että olisi. Jos sut laakosin vasemman. Ok. Hei! My brain is not working anymore. Brain is not braining, yes. You know this video? Brain is not braining, study is not study. Yes. It's so funny, man. Study not studying, brain is no braining. But you are not Indian, but you haven't so accent, you can make the Indian accent. Yes, I've been learning it a lot. I've been working for Microsoft for many, many years. You learn it from TikTok or No, by actually working in the tech industry. I work in Siemens. You know Siemens? No. Yeah. I'm in there as a software developer. I work in Oritech. Otto. Fine. Savutti. Savutti radio. Radio tulee. Tulee. Ai vittu, tulee muuten ihan vitusti. Tulee lisää radio. Radio. Mä eikö sun plääni? Mulla on vähän tylsä. No et helvetissä mene. Miksei yhdys? No vittu just siksi. Mä oon tyhjä. Mä oon tyhjä. Miks sä menet alas? Ventin kautta. Ei se et mene. Mene sitten. Heveni yksi. Mikäs? Heitä Santerille pomppi. Et heitä. Ai ihis, heitä Santerille. Heitä Radille. Joo. Et heitä. Heitä vaan. Purre, heitä tänne. Älä heitä. Now I know. Herran haltu. What the fuck did I do wrong? Everything. Put the cookie down. Put the cookie down. Pylkäs. Kummalta tää nyt. Mitäs nyt pitää? Mä aukasin ove. On kerro. Mä katon sinkkua täällä. Mä et katso nyt sinkkua. Parantuja on pitkä. Mitä sä blokkari? Mitä Aleksi, olet yksinä siellä. Olin yksinä, niin siellä mä vähän. No niin, kun mulle huudettiin, että miksi blokkailet, sit mä lähdin vittuun sen, niin sä... Se oli ihan okei. Okay. Tapoiks sä sen? Sä tapoit sen. Mennään töihin. Mikä on ollut rampille viikko sitten sai bossi Aleksi? Veit mun ässän vittu! Ähä, homo mun. Ei mulla on nyt ihan muna kädessä. No, otas pois. Missä se on? Se on rampilla vielä. Onko se siinä hiekkasäkin? Vittu mä en osaa kiinni. Mennääks töihin sit? Voitte mennä. Ihan rauhas. Hana. Kato, vittu mä heitän sellaset savut. On mistä mä otan sen käteen. Kato. Ota tosta. Toi on hyvä savu. Etenemis savu. Sit kato mä menen tänne. Ne ei ikinä osaa ottaa sitä. Tuo siis mokesta tuli saiti. Fuck! Ei ikinä osaa ottaa sit. Haista midiaa kerralla. Oliks se savu mikä oli sinne mutkaa päin? Varmaan jo. Ei se osu ihan vituis. Tai siis... Ässä. Älä jinksa. Hyvä että jinksa. Pitäskö koittaa ottaa AK vaikka ja pöllit tällä? Wow! No ei oo ässä. Tota... Senkaan jos on tollasii kääntöi vihuihin. No käykää joku kattoo, et onks se off. Si! Mä vaan katoin... mä katoin, että menit tän... Meniks sä tänne Teroon? No voi jumala. Tosiaan. Mä taas pitää ihan selkeesti joku takukehja tänne.
Et sä vittu ollu se, ja mä oon tehnyt tohon 81 tohon vikaan. Tässähän se on vähän niinku huudella. Mä oon muuta asteen. Pala. Oho! Oho! Ne aika suli. Vittu miten pärjätä. Vittu tää ei ollutkaan ihan niin helppoa tää naati heitto. Tää se oli vieläkin. Ylämidi, varo! Nyt oli taktinen sama. Joo. Sehän oli taas mies Pablin vieressä siellä ollut. Ei vittu. Mä nukun vaan tässä vittu katon tuot boksiin. Joo. Onneksi keskittyminen on niinku mun... Jos hakee siltä avulla muita se. Joo joo. Sinne vaan. Kaikkia päähän ja se on hännisessä. Paha! Siinä vaan. Hirtan. Vitun mitä? What? Rote ei feikka. Bonuspiste saa jos bursti bän. Lasketaanko sheriffit? Se on hyvä. Ei hitto, saa mun työelmä. Mä oon suuttu pari kertaa. Vittu siellä, mä saan siihen jotain damagea tehtyä. Tulee tunnelista. Se on se AA on aika lovi kyllä, että... Purkaa, purkaa! Siihän se on. Miten hukas? Hyvä, se yks oli ihan hukas. No käyvän se. Vittu, nyt me tiedetään, että meillä on kummallakin puolella nyt ollaan pelaaja, mikä on ihan vitu kuutamalla. Olisiko tuikut longille? Mennään vaan. Ai niin, mistä sitä teet yli? Puskii tuota alaa. Oi, se on pitkään, se oli vetäikuri. Alhaalla, tummalla. Missä oli? Sharpis vika. Mä oon tuipuin. Yes boy! Laitan smoken sinne, niin laitetaan siitä. Pöö tyhjä, pommi lähti tänne. Joo. Mikä sä teet sen mitään? Vittu loppu paukut, saatana. Ei mitään, meikä treida. Hyvä, hyvä. Hei, katso, mä kiittäisin kahteen. Joo, joo, hanaa. Kyllä se nyt tohon kuolee vielä. Se puhuttu. Jaa, se oli siellä! Upsista keikka, anteeks! Mä otin naamari. Ota tosta. Ai vi... Älä! Santeri kuolee 3, 2, 1, 2. Nyttä. Mitä vittua? Ei sen noin kuulunut mennä. No se kuolee seuraavalla. Missä vitussa se on? Jaa. Run. Mitä menee mun? Ai vittu, mä sattuu. Nyt menen tonne asetuksiin. Putista. Kappit. Kuulostaako tää jotenkin huonolla asteelta? Mitä? Tyykkäs, älä aiheuta väkivaltaa mulle. Mä ei ympä. Hei, vittu Roni, nyt turpa kiinni oikeesti siellä voipissa. Mä en kuule sitä. Miks tää tuli ampua?
013! Haista vitu ampiaispaska vittu! Voisitko ystävällisesti pieni hunajakuorutettu etanan vittu tehdä jotain? Kaukrohembele julhe. Viere enemmin. Yks meni tuolta persin reiästä istua. Mitä toi oma aattelee? Lobster mac and mackey! Son. Rebecca! Oli jo sanomassa, että... Mitä aakkoista lukee kyrpä? Mulla on tunne, että meillä on eri käsitysleitä. Rampi, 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 rampi. Ai vittu! Oma saatana, tee jotain! Anton saatana, joo, tee piti... jotain! Vittu kun piti juosta saatana tuolta, että... Vittu kun piti juosta tuolta... Vittu siinä mainissa on! Juu, älä huolta. Anton! Lampilo yks. Ethän! Hyvä! Anto, sä tiedät miten sitä nekeviä pelataan! Mä en pysty tähän! Mene vittuun siitä! Vittu, ukko väistää vasemmalle ja sit kun mä väen sitä oikealle, niin ukko tulee oikealle. Silleen, vittu, tanssitaan vittu, vaan tässä niin ovi aukossa on kivasti kuumalossa. Rauhoitu, rauhoitu! Vitun pässi! Rauhoitu! Olet kyllä aina saatana edessä hinkkaamassa ja huudatte muille. No vittu, mä yritän tulla saatana takas sisään. No vittu, yritä kovempaa! Älä. Ei ole syytä symboliikkaa, puhukaan vain ääneen. Ota, katsotaan leffaa tässä. Älä se on se vaikutus! Mene vittu mun edestä nyt! Mene vittuun siitä! Hei! Tuli kiinni! Minä menen sisään! Ohjaamella. Heitä pommi tänne. No vittu Sami, heitä pommit peikki. Menikö se alas? Menikö se alas? Ja tosta lähtee. Onko tää niinku rusbe? Ai vittu, mä olen lampuis. Ai onks tää rusbe? Joo joo, yksi jäi B. Vittu, mä oon lampuis taas. Mä oon ihan vitun lampuis. Ai. Ai. Hyvä Santeri. Vasen. Jebuai. Mennään Fnaticki. Vaikka ei ollakaan infis. Miten vittu yksi lähti? Radi! Saatana! Radilla... Viikottukaa tätä. Sami. Parassita vihut. Älä juoks. Santeri, painu vittuun siitä. Odota! Ota pommi. Mä vien tän pommi. Nice. Ikkuna, kuka vittu mut blokkas? Anton! En oo mene. Ei oo todista. Vittu mä survoin sut huomen siihen mutsin tekemään kalakeittoon. Heitä sitä takaisin. Ei mulla oo sitä vitun okkulttia. Joo. Latsius. Pommi apsi. Tai hyppää siinä aina. Apsi pika. En... Joo. Aslet! Onks se B vapaa? Ei. Oh, en oo pikaru! Mitä se pahaan tonta patana kai. Juokse! Otti kiinni.
Ottiko? Ei ottanut. Ai. Vittu miten kyrpä nauru. Niin oikeesti. Ok, mä tuikutan sut midiin, me hakee. Ok. Ei oo scouttia, mä silti. Et sä tarvii scouttia, sun taas miidottaa. Kyllä ketään. Ei enää. Aina voi vähän. Voi vähän. Kuola! Oho! Vahinko! Joo. Dingattu pystyä. En mä sitä ihmettele. Mä ihmettelin sitä ääntä, mikä susta lähti. Ootsä pyrkäs kokeilu ikinä vaikka... Tulee selkästä. Tulee donitsi. Joo. En tiedäkään, että pyrkäkselle ei oo vielä kiveksi tuossa. Niin sitä mä just mietin, että jos se yskäsis, niin vittu, se vois vähän auttaa.